valokuvaus hommia täällä Hipposhallissa. Tänään olisi tarjolla talvinen keli ja pikkupakkanen. Ei ole kilpailua itsellä, mutta sen sijaan junnuhallien kuvausta. Lähinnä JK-laiset urheilijat kiinnostaa ja mua on pyydetty tosi kuvia seuralle, niin mennään sinne hallin puolelle. Mistä tässä ovesta me päästään? Olisiko tuossa sisällä? Täällä on urheilijoita vähän. Terve Teemu, onko sulla mulle kamera? Se on Markulla tossa. Siinä niin, okei. Okay. Keskellä. Miten sä tiedät, että milloin JK-laisia on suunnilleen? Että... No ei sillä ole niin väliä. Saat kuvata ihan kuule mitään. Niillähän on ne urheilut, tai siis noi paidat ja ne, niin, tunnet, yleensä niin. Erostaa niistä kyllä. Mukavasti. Niin. Joo, mä jätän tänne takkeja vähän. Joo. Täältä pitää kamera hakea. Vissiin tuolla Antilla tai Markulla. Täällä se lenkkikaverikin on. Antti selvisi lenkiltä kohti. Oma kamera. Ei oo omaa. Tällä mä kuvailisin. Tää on tämmönen action-kamera. Osaatko käyttää tätä? S-asetus pitäis kuulemma olla. Niin. Siinä on S-asetus nyt tota, niin päällä. Ja sit se, eli se pieni sulin aikana. Tässä on lähdössä tätä kohta pikajuoksijoita. Olis saada vähän niitäkin kuvattua tätä. Jääs ei tullut lähtöön onnistunut. Ja myöhemmin uudestaan, mutta tämmöinen tunnelma täällä hallin puolella. Tämä on laaja kuva. Ei siitä syystä, että oikein näe mitä se etelä tapahtuu, mutta keihää heitto on menossa tuolla noin. Keihäsuoritukset. Sitten lähtee toisilla yrityksillä sitten. Niin kuin uusi yritys. Tuolla joku JK. Sinne mennään aika liukkaasti. 300 metriä. On vielä toinen kierros jäljellä, että sehän on hyvä, niin mä saan tosta vielä toisen kierroksen sitten kans kuvat. Siitä tullaan. Aikaa. 37.50 meni aikaa. Ei pääsi sitten tuohon kyllä ihan kovinkaan helpolla. Thank you.
45 meni, että ei menisi mulla tuohon. Ja ajaksi varmasti 27.45, tämä tarkoittaa sitä, että tämä löysi numero. Kova meni kuitenkin. Tässä voisi ja 27.41, olisi mä olisi tekkäinen 27.44, kolmantena tällä vaikalla 27.45, niin vain yhden sadasosan. Hopeaa Meera Vertanen, JKU 982. Lähden kotiin jo. Kävin kympin juoksuja aamulla. Sattuuko siihen? Vähän se tuntuu vielä, että se täysin on. Katsotaan tiistaina. Katsotaan tiistaina. Siihen perässä varmaan jo paremmin. Okei, hoi. Päiväpaketissa. Teitä topi ei. Mulla on. Siinä oli päivän kuvailu hipposallin puolella. Pimeä on tullut ulkona ja lähtee hiihtämään vielä.
Mulla näkyy punainen Suzuki, mutta ei ole meidän Suzuki. Katsotaan ihan huvikseen. Pikkupakkanen kymmenkunta taitaa suunnilleen olla. Hyvä hiihtokeli. Tämmönen Suzuki näkyy täällä näin. Ja minkä merkkinen tää on? Punainen. Uusi malli autotalo. Viimassa viitti.